No niin, morjesta vaan kaikille. Mä oon Kalle Foodielta ja mä ajattelin kertoa teille muutamista meidän palvelun ominaisuuksista. Tällä kertaa meillä on vuorossa feedi, eli se on tällä aikajanallisesti järjestetty lista asioista siitä, mitä muut palvelun käyttäjät siellä tekee. Eli siinä voi hakea vinkkejä ja inspiraatioita muilta foodien käyttäjiltä. Scrollataan vähän mitä täältä löytyy. Jahas, Tanja näyttää aika hyvästä lasagnesta pitävän, niin katsotaan mitä Tanjan profiili näyttää. Ihan mielenkiintoinen ihminen. Painetaan tuosta seuraa-nappia. Tämän jälkeen mä näen mun feedissä ylhäällä, että mitä tämä kyseinen käyttäjä, minkä näköisistä asioista se pitää, jos hän on valinnut, että hän haluaa jakaa niitä aktiviteetteja siellä palvelussa. Mä näen myös, mistä ruuasta hän on tällä kertaa pitänyt juustonen lasagne. No siitä yhtä nappia painamalla mä voin ottaa kaikki tähän reseptiin liittyvät tuotteet taas ostoslistalle. Ja sitten ei muuta kuin kaupassa, niin me järjestellään sulle ne oikeaan järjestykseen. Eli ei muuta kuin kaupan kautta kotiin ja kokkailemaan.